Tervetuloa Asetalon koelaboratorioon ja me esitellään tämmönen Asetalon maahan tuoma Vixeni 1-6 kiikari. Mä ammun 93 tämän laatikkotestin ja sen jälkeen vaihdetaan se tohon 223 kolttiin. Ja tässä on duplex ristikko valaistuna, eli sinne tulee keskelle ristikkoa piste. Siinä on tolpat tulee ensiksi ja sitten hiusristikko keskelle ja sinne keskelle tulee valopiste. Sitten on mildotti valaistuna, eli siinä on koko mildot ristikko osuus valaistuna. Ja sitten on semmoinen versio, missä on mildot ristikko, mutta ainoastaan sinne keskelle tulee piste niin kuin tässäkin versiossa. Tämä kiikari on tehty Japanissa ja tässä on 30 vuoden takuu. Ja täältä kun katsoo läpi, niin hinta-laatusuhde on kyllä loistava. Ja tämän valopisteen saa niin kuin näin päivänvalossakin niin ylikirkkaaksi. Mä ammun tän testin Norma Jagdmahi 93 treenipaukulla ja tää ammutaan 50 metrin. Tää ei ihan käy tästä samaan reikään, mutta sen takia mä ammun 2 kertaa tonne, niin nähdään se, miten se 4 muodostuu. Neljä tuli. Kiikarin säädöt pelaa niin kuin pitääkin. Kiikari kestää rekyyliä. Ja takaisin tultiin tänne nollaan, mistä lähdettiin. Peli äsken ammuttiin tällä Metästys 93 Sauerin 100. Ja sit ruuvataan tää kiikari kiinni tuohon 223 kolttiin ja ammutaan toiminnallista ammuntaa. Toimii. Nyt on testattu Vixeni 1-6 metästysaseeseen ja toiminnalliseen aseeseen ja toimii molemmissa. Ja tässä saa hyvin tämän pisteen vielä ylikirkkaaksi, niin sillä on nopea hakea tuo kohde. Ja sit kun suurennusta on toiminnallisessa aseessa sinne 6 asti, niin aseesta saa pitemmille matkoille enemmän irti.